Mä vaadin selitystä. Mä kulin äsken mun kauppani, tai sinun kauppasi ohi. Ja siellä oli lappu luukulla, suljettu pysyvästi. Asia on, niin kuin siinä lapussa lukee. Ei voi olla. Sun täytyy päättää se, mitä sä haluat. Ja kenen kanssa. Mä voin odottaa. Artti, kiva nähdä. Sä et oo kertonut mulle kenestäkään vertistä mitään. Mitä sä mulkoilet siinä?